Terve! Me ollaan täällä Ossin, eli Haban Ossin, eli Habaneron, eli Ossi Kakon kanssa tekee tätä aivan käsittämätöntä piirtelyä. Ja jos te ette Ossia tunne, niin lyhyesti voisin mainita, että tämä kaveri tietää villivihannesten hapattamisesta luultavasti enemmän kuin kukaan ihminen läntisessä maailmassa. Ja tämä melunkin mä lyhyesti näistä raaka-aineista. Täällä on tämä villivihannes hapate. Tässä oli horsmaa ja... Nokkosta ja vadelmaa. Niin just. Okei. Eli se on tiukkaa tavaraa. Tämä on tosi hyvä. Ja se on koivun mahlassa itse asiassa. Niin, aivan. Aivan. Aika hipiä. Eli se on siis tommosen aankin erittäin mainio lisuke. Käytetään sitä nyt tähän piirtelään tärkeää. Sitten meillä on tässä perinteisin alkuperäismetodein säädettyä mustikkaa. Siinä ei ollenkaan mitään lisäaineita. Mustikka ei tarvi mitään lisäaineita säilytykseen. Vaikka kesko sanoisi mitä, niin ei se tarvi. Ja sitten oli näitä Sempra-männyn käpyjä. Ja nämä on mainio tuommoinen pirtelö. Tuo lisää tämmöistä kermaisuutta. Näissä on hyvin paljon rasvaa, jonkun verran proteiinia myös mukana. Ja sitten tuli vielä vähän mausteeksi tuosta katajamarjoja, eli käpyjä. Okay. Jeps, eli nyt lähtee männynpähkinät sitten kiihiin, että laitetaan nyt vaan nämä kuoritut kuitenkin. Niin just. Ne on hyvä laittaa tuon pohjalle, saadaan siinä rasvat auki. Ja heitetään siihen heti perään noin katajamarjat. Ne aromit tarttuu sitten siinä rasvoihin ja maku aukeaa. Ja heitäksä Ossi noin hapat? Teet sinne. Maito horsmaa. Ja perässä alkoi tulla vähän nokkosiakin. Nokkosmatskuakin. Joo, tässä on nyt hyvästi nokkosta. Sinne vaan. Ja nyt vielä heitetään sinne vähän lisääkin. Että eiköhän me niinku tommosella määrällä varmaan nyt mennään. Joo, kyllä se alkaa varmaan. Pitäisikö kaataa vähän hapatusnestet vielä? Otetaan vielä, kun meillä on noin hyvä mahla siellä, niin joo, sano kun riittää. Se on varmaan jees. Mm. Tästäkin tulee jonkun verran nestettä. Siitä tulee. Mustikasta. Kaunis väri. Nyt se alkaisi olla siinä niin, että voi kaataa. Vähän avittaa tästä. Pistämme nämä kaikki. Pistä kaikki. Otetaan tuolla tikulla. Joo. Ruokaporno. Joo. Jes. Voi vitsi, että kauni. Joo. Just. Okei, mutta sehän näköjään pyöriikin jo. Joo. Eli vaderma varsi tietä nyt heitellään tuonne vähän lisää. Että... Luraus. Toimitusko tämä näyttää mustikalta tuoksua hapatteelta? Otanko yhdessä tämmönen lähikuva tuolta niinku kyljestä? Joo. Tää nyt on vähän niinku tämmönen viherpemmikaani pirtelö. Mahtavaa.
Ei kyllä yhtään kaipaa banaania.